No niin, moro moro, Rumssi täällä taas. Ja tällä kertaa mä ajattelin kokeilla tämmöstä peliä kuin Soulworker, jota esiteltiin tuolta Steamin kautta. Niin. Tää on tommonen anime action MMO, niin kuin sitä mainostettiin. Joten pelaan itse tuollain serverillä, tai sieltä pistin. Tuolla se tulee, ja nyt pitäisi hahmo tehdä. En tiedä miksi, mutta mä tykkään pelata näissä hahmoilla. Oi, sähkökitä. Vähän niinku mulla on. Voisin ottaa ton hepun tosta. Sigriffs. Yeah. Fight the howling guitar. Okei. Elikkä. Tykkään rokata sitten lailla. Mites toi kömpätti menee? Ai että mä hakkaan niitä mun kitaralla. Okei. Okay. Joo. Sekin toimii kasta. Joo. Katsotaas. Se on se. Joo, mennään tällä ääniä läpi. P taisi olla oikein hyvä. Joo. Hihihi. Ring. Dong. Toi on siisti, toi on siisti. Sen mä otan. Mitäs nää? Mikähän on siellä? Toi on kyllä aika badass. Se fashionia. Jee jee. Toi. Joo. Mistä on? Hairstyle. Okei. Okay. Ei kyllä näyttäisi tekevän mitään. Oh jee, toi on seksi. Mitäs? Vihreät silmät, joo. Toi on hieno. Okei, otetaan tosta. No toi noin, paljon. Näytettekö mä vetä? Mitäs? Hetkinen. Ei, mitä mä nyt tein? Ei. Toi. Oli ihan toi. Sakeli. Standard outfit. Eli laitetaan nimeä tänne. Noin. Sitä tullaan. Normi. Sillä mennään. Great. Okei. Okay. Set a main character. Okei. Okay. No tää on mun maini. Kai se tolla menee. Katsotaan. Katsotaas millainen tämä on. Hämärä kyllä toi ihan viiva tossa. Muutu mia. No hunsaka te porossa. Toki jongamnim. Jokosiramyon uridilman issul su isselka? Iron nado miumbatzi anko sal su issen golka? 슬프고 싶지 않아.
그대가 눈뜨게 될 세계는 이전과는 다른 세계. 그래 이세카이. 그대가 알고 있던 평범했던 삶과 일상은 MMO. 이제 존재하지 않습니다. 어긋난 세계를 되돌릴 힘을 가진 심판자로. 제에게 원인이 되는 술리를 거스른 이계의 존재들에게 아까까이게 아까까이게 Go for it, rock and roll. 위이. tämä näyttää kivalta post-apokalyptiselta maailmalta. Vähän masentava näköinen. Mutta mikä on vielä grafiikoissa? Miksi tuossa on tuommoinen viiva? Erikoista. Okei, minä tuonne. Follow the strange child. Seuraa minua. Pystyykö tää hyppää? Ei. No pysty. Katoppa perhaa. Hetki. Noin. Hello. Mennään tänne. On to the barricades. 그래. 다른 곳 보지 말고 이리로 와. 보이스 빠지 빌비스테. 됐네. 됐네. 이제 조금 다르게 놀 거니까 준비해. Go on, go on. Get ready. 위, 수시야. 아부아. 그렇지 뭐. 담아. 민은 아이반 마이니오. 사쿠키타라. 하하. 나는 그런 거 좋아해. 노래 부르는 거 좋아해. 에스타 돌라 그거 가져다. 믿어 봐. 너의 오래된 친구들과 함께 연주해. 떴어만. 그것이 너와 나의 친구들을 지켜줄 거야. 안 되는 면이스가 다 게임패드 못. 맨날 누 히랄 토이스트. 갔다 내가 세우라고서 이야기서 sitten mitä muuta tässä tapahtuu. 이쪽으로. 이쪽으로. 자, 자. Game of hide and seek. 내가 공백에서 떨어진. 아, 아니, 자세한 이야기는 나중에. 일단 트럭에 올라타. 여기서 벗어나야 해. The fuck out of here. Hey, someone on the guitar. 시다. 운었다 떠네. 미치. 미안해. 오케이. 미안했어. Singulaariti on avautunut. Koko maailma kuolee. Katsokaa siis näitä chipihahmoja enemmän. Pääkuppaa. I'm angry. Joo, pitää katsoa pystykö tulee. Viivalle tuossa nimessä tekee. Se on vähän erikoinen jänskä.
Jenske. Löytäpäs mitä täällä bunkkerissa on. No. Täällä ei voi puhua. Siirrytä. Mitäs täällä? Okei. Mennään se viimpäin. Medi Angel. Jutellaas. Mitäs questejä sun huone? Lilium huone. Dyn. Mitä? Oh, katoppa tätä. Okei, heräillä. Oh, varmaan kiva onkin niin nuori. Nimeni on Miriam. Me ollaan tavattu aikaisemminkin. Joo, mä oon Stella, että ihan kiva tavata. Stella Unipelle Vincent, tyttöön koulusta. Vai? Aa, kuka sulle tommosta se? Onko se selvänäkin? Joo, mä katsoin ton sun oppilaskortin. Sillä välin kun olit unessa. Olit varmaan oikein hermostunut, kun ne otti sen tuon kuva. Joo, toi vanha mies sanoi, että se on arvokas kuva. Joko olisi mun seurana mun koko loppuelämä. Sen takia mä näytän niin vakavalta siinä. Vanha mies, no. Mennään takaisin bisneksi. Joo, sulla on varmaan paljon kysymyksiä. Kuka sä oot? Mitä tapahtuu? Kuka tuo seksikäs blondi on, joka puhuu sinua? Mä oon nälkäinen. Mä oon kauhean nälkäinen. Onko sulla mitään syötävää? No, mä voisin murhata pari keksiä. Joo, jos sä oot nälkäinen, niin ei sun ehkä kannattaisi pelkkiä keksejä syödä. Sä kuuntelet mua niinku hyvä tyttö. Niin sä oot jotain oikein herkullista. Joten seuraa mua nyt. Namunainen. Joo, kuka tahansa kuka antaa mulle näitä keksejä, niin se on mun ystävä. Mä kyllä seuraan sua maailman loppuun asti. Oh, sut tulis niin helppo kidnappaa. Joo, totta. Mut ennen kuin mä syödään, niin on jotain mitä meidän pitäis tehdä. Niin mitäs toi vanha lausahdus menikään? Joo, nyt mä tiedän. Syö tai kuole. Joo, ne sanoo, että ei. Ei kipua. Ei. Mitä sai? Mut sitten taas. Et sä saa paljon työtä tehtyä tyhjällä vattalla. Mut mitä tehdä? Töitä? No. Joo, älä huolehdi. Ei sentään stressaa vaan. Okei. No, seurataan sitten Miriamia. Älä kidnappaa mut, please. Please. Älä kidnappaa. Voi. Se klooni paikka täällä. Star 어쨌든 Quest. 소개할게. 이곳이 우리 별숨리그의 전투 연구소 스틸 그레이브야. 지금부터 네가 해줄 일이 있어. 이쪽으로 와서 설명을 들어주겠어? 그. 이제 이봐. 오케이. 저 힐리스트 듀피. 솔. Joo, nyt mä pistän sun pikku testi. Testataan sun visuaalista vastauskykyä, sun fyysistä kuntoosi. Se on vähän semmoista. Tää on niinku vähän tommonen testi tuolta koulun tohtorilta. Fyysinen tarkastus. Yritänkö mä turpaan kanssa? Rauhoitus nyt. Ei sua vedetä turpaan. Olipa helpotus. Näkö sen miehen tuolla? Mä en selitä sille tää testi. Joo, mut se näyttää ihan gorillalta. Joo, se yrittää vaan pelotella sua. Mut se on vaan puhetta. Älä anna sen. Ahdistaa. Intimidate. Kovistella sua. Perille. Joo, mä menen tonne vanhan gorillan luokse. Joo, ehkä sun ei kannattais kutsua sitä. Kun on sillä nimellä, kun sä oot sen lähellä.
pitää mielessä. Tää on varmaan aika sekavaa sulle. Joskus sä varmaan ajattelisit, ettei tää ole mitään todellisuutta. Että olisit vankina unessa pelissä. Mutta tää on todellisuutta. Kaikki tämä. Eipä oo. Tää on peli. Mutta muistakko? Sä tiput tuolla suuresta tyhjästä. Siellä oli nää kaikkia roinseja ja sitten siellä oli semmosia sepöjä susiakin. Joo, sun kannat tästä oli totuus. Ja tuo totuus niin kun ottaa vastaan niin nopeasti kuin mahdollista. Jos sä teet sitä, niin sä kuolet. Joo, se on ihan okei. Mä suojelen kaikkia. I will protect my friends. Kaikki? Kyllä tässä ne on. No se vanha mies ja no kaikki. No ei mitään idea, mistä sä oikein puhut. Joo, mutta joka tapauksessa mä kyllä selitän sulle sitten myöhemmin. Yksityiskohtia myöten. Mutta vedetään nyt testiä katosta. Okei. Okay. Mitäs sulla korilla? Hei, korilla mies. Testaaks sä mun? Joo. No tossa kyllä kesti, että mitä hemmettiä sä oikein puhuit siellä? Kaikki kutsuu mua korilliksi. Kaikki kutsuu mua korilliksi. Mä en tykkää siitä, että mua kutsutaan korilliksi. Yleensä annan niille nyrkikyllikkiä, jos ne kutsuu mua korillaksi. No. Joo, minkäslainen olento toi söpöliini? Mitä sä oikein selität? Joo. Kapteeni Mirjami, raportoi tästä söpöstä olennosta, joka on yhtäkkiä ilmestynyt silmieni eteen. Mikäs sua vaivaa, majori Benji? Tämä. Lapsen on yksi sieluvoimista. Se on se, jonka me viimeksi pelastettiin. Jaa, tää kakara. Jaa, vaiva. Joo, mun nimi on Benji. Mä oon tähtisen metsän aseman vastuussa täällä teräshaudassa. Haudassa. Mutta Mirjami varmaan kertoo sulle kaikki tosta äärivuorista liikistä. Mä kerron sulle uudestaan. Yksi SFL päätehtävistä on pitää sieluvoimalaiset niin kuin sinut silmien alla, mutta normaalisti me vaan katsotaan noin perustiedot, mutta no, saat erikoinen tapaus. Ei olla koskaan tapahtu kaltaistassa, joten me pistetään jotain testejä sulle, paitsi ne kaikki pari miljoonaa muuta pelaajaa, jotka te pelaat tätä peliä, jolle mä oon tämän saman jutun sanonut tässä. Joo, mitä? Erikoinen tapaus. Onko mä sairas tai jotain? Joo, se on sulla menee kaikki. Että ei mitään ongelmia Stella. It's gonna be alright. Joo, tuolla on toi sun huolehtiva puolesi. Voihan luoja. Sä pelästisit nyt. Mitäs nyt on niin erikoista? Joo, normaalisti noita ei ollut voimalaista ja käytä aseita. Ne on tarpeeksi voimakkaita, että niitten noin omat taidokin on ihan tarpeellinen. Kyllä riittää. Täällä sä oot. Kannattaa asetta. Kun mä enää mun kitaraa, mä oon just menossa treeneihin. Ja sitten sä oot tarpeeksi voimakas. Hakkaa muut nää sieluvoimalaiset. No. Ai niin joo. Mulla oli tämmönen huutava kitara mun kädessä. Mä vaan täällä jammailin ihan kaikessa rauhassa. Mä aina tykkäsin tehdä musiikkia mun vanhan ukon kanssa. Joo, teit musiikkia. Silläkö ne näitä sieluvoimalaisia kutsuu? Joo, toi susi just niin sen, niin se on yksi niitä maleveleistä. Se voi mä teki mun sut. Blablabla. Mihin tahansa mitä yritettiin, mutta
Sä tapoit sen yllä. Pakkauksella. Yksinäsi. Joo, ei meillä ole mitään ideaa, että minkälaisia voimia sulla on tai kuinka. Vai mikä se on? Mutta me haluttais testata sua. Toivottavasti teet yhteistyötä. Ja Kiinan hallitus tulee vastaan. Jaa, niinkö se onkin? No, kuulostaa hienolta. Tehdään parhaamme, jotta sä voit testata mua. Mitä lähe? Herkullisia palkkioita myöhemmin. Keksee, please. Okei, joo, ei sun tarvi stressata itseensä. Tuu takas ja lepäile sitten, jos on huono olo tai stressaavaa vähän liikaa. Okei. Mutta joo, me testataan sua tuolla, jos sä... Sitten kun sä meet sisään, niin... Toi mun operaattori... operaattori voi jeesaa sun. Seuraa ohjeita ja sun pitäis olla kunnossa ja... Please, anna. Tee parhaasi. Joo, no, mä häippään tästä sitten. Joo, morostella. Morokkorilla. Ei Mirjari, tässä nyt. Menny. Okei, jotain keksejä Stellalle. Myöhemmäksi, kun se tulee takas. Kuunteles nyt, vanha mies. Muistutteko sinua? Muistuttaako hän sinua lapsistasi kotona? Näyttää vähän, kuulostaa vähän härältä. En ole nähnyt niitä pitkään aikaa. Ne on varmaan yhtä isoja kuin tämä tyttö. Olen kuullut idioteista, jotka... Dote on kids. En mä tiedä. Mutta tää yrittää mun odotukset. Mikä siinä niin paha on, että mä oon ystävällinen hänellä? Ei se paha, mutta se on sieluvoimalainen. Jos sä oot... Huolissas hänestä, niin jossain kohti sulle tulee kauhea kivu kyllä. Joo, olen tietoinen asiasta. Olen varovainen. Joo, mennään sisään. Testizone. 별숨리그 소속의 오퍼레이터 클로이라고 해요. 견습이라 많이 부족하겠지만 잘 부탁드리겠습니다. 안녕. 거기 좁아 보이는데 안 불편해? 현시간으로 테스트 시뮬레이션 가동합니다. 먼저 전방에 보이는 개폐 장치를 작동시켜 주세요. 여기. 어디 보였어요? 전방에 떴어. 게이트 오픈. 네? 피지컬 테스트에 돌입합니다. 버추얼 오브젝트를 로드할 테니 힘껏 파괴해 주세요. 로드할 게. 시크릿스. 이게 왜 이러지? 대비하시거든? 다음 테스트로 넘어갑니다. 드라마스 테스트. 드라마스 테스트. 토요일까지 슬롯. 객식 무거라. 모두 여기다 뭔가 마이너스. 휘인 휘 위헌해. 위헌해. 이제 또 봐. 여기다 돌아. 여기도 한. 트레이닝 더밀 로드. 배틀 시뮬레이션에 돌입합니다. 딱 불러주고. 배틀 시뮬레이션이지만 위험하지 않으니 안심하고 싸워주세요. 아, 여기다 말하고. 이상하네. 수치 측정기에 오류가 생겼나? 아무것도 아닙니다. 다음 테스트 장소로 이동해주세요. perhän. Evasion. Oh, okei. Okay. Oh, combat readiness test. Okei. Seuraava zoniin. Battle simulation 심화 단계입니다. 현 구역에 배치된 모든 트레이닝 더미를 파괴해주세요. 기와. 이거 이런 것도 응원하면 안 돼? 바스카. 배고픈데. 아, 이놈이네. 리셋 가라. 어쨌지? 오늘은 그냥 숙고가 뭐니 뭐. 어떻게 다 맞을까? 통칭 이능의 벽이라 부르는 특수 자기장 필드입니다.
스킬을 사용하지 않으면 부서지지 않아요. 오케이. 스킬의 뭐? 사용법을 오퍼레이션 오케이. 디스플레이상에 출력하겠습니다. 겁내지 말고 마음껏 사용해 주세요. 오케이. 하. 차. 차. Skillit. Älkää nyt mua hakka, kun samaan aikaan kun mä kattelen tätä. Hei. Tyypi!고장난 모양이네. 미쳤다 봤지. 설마 고장난 게 아닌가? 죄송합니다. 이제 최종 테스트만 남았으니 조금만 더 힘내주세요. 최종 테스트 진행합니다. 트레이닝 마스터와 교전에 돌입해주세요. 소리가 좋다. 소리가 되게 멋져. 미쳤다 봤지. 와우, 이건. 여 왜 좋아? 거기다. 이렇게. 차차차차. 오. 테스트 결과를 오퍼레이션 디바이스 상에 출력하겠습니다. 로무라우다. 숫자가 많아서 어지러워. 그냥 클로이가 알아서 봐줘. 모든 데이터 갱신이라니 굉장해요. 어떻게 이런 수치가. 배고프다. 이제 밥 좀 주면 안 돼? 아스무사. 팀버스 hyvin asiat. Okei, jos me päästäis tutoriaalista nyt menee. Kato, mitäs gorilla? Gorilla mies. Niin, viimeinen testi. Joo, pitäis varmaan rakentaa toi kolun testi alusta taas. Sä paskoit sen kaikki. Aika siitä todellakin viisulla, että... Ihan kuin meitä olisi taisi iskettu tuollaisella boltilla. Ensimmäinen kerta Maverickin jälkeen. Sommoinen pieni lapsi. Tämä on todellakin on sieluvoimalainen. Mulla on nälkä. Mä haluun keksejä. Nyt. Tuokaa mun keksit. Onko sulla keksit valmiina, Miriami? Saanko mä keksejä? Missä mun keksit on? Mulla on vaan tämmösiä saakeli... Tommosia kapsuleita. Mä halusin keksejä. Mä haluun keksejä. No annan ne mulle. Näyttäväs. Herkullisilta. Joo, sut on kasvatettu hyvin Stella. Joo joo. Jos sulla annetaan jotain, niin sun pitäis aina sanoa kiitos. Joo, toi lapsi kokonaan tuhosimme kaikki meidän instrumentit. Mitäs sä nyt teet? Joo no, semmonen pahoittelukirje, niin se. Siitä voitais kaivata. Mut se on kans mun vika, että toi kaikki tarvikkeet meni hajalle noin nopeasti. No, eipä tässä mitään muuta, mutta nämä tarvikkeet korjataan tossa, että meidän pitäisi viedä tää lapsi tuonne rukkotaimelle. Rukkokylään. Niinkö Stella? Kai voit kuunnella mua samaan aikaan, kun syöt keksejä. Kai, voit. Joo, tää on pikkusiskoni. Keksejen kanssa sanoi, että mun pitäisi seurata sua. Joo, heti kun sä oot syönyt ne keksit, niin voitais siirrytä tänne kaupunkiin. Ymmärretty. Joo joo. Joo joo. Kyllä!
Mennään kaupunkiin. Pysyä päiden. Hyvä. Conversation. No, sä teet ihan hyvin testissä. Ei oo yhtään paha. Joo, mä vaan pelasin tätä peliä. Se on totta kyllä. Joo, tällä testillä niin testattiin sun sieluvoimaa. Ja niin kuin se olisi peli, joka on suunniteltu sua varten. Joo, mutta ihan miten vaan, mutta nyt mennään tuon rukkokylään. Läheisellä kaupunkialueelle. Eikö sä mieluummin tykkäis nähdä avoimen taivaan eikä tätä Samurin kloonin labraa vaan jatkuvasti. Joo joo, mua kyllästyttää tää paikka, että mä haluun nähdä. Siniset taivaat. Aa, sininen taivas. No, mutta menes nyt sisään sitten. Mun pitää tolle Majori Gorillalle puhua. Sitten mä oon ihan sun takaisin. Joo joo. Äkkiä. Nähdään myöhemmin. Häipitään täältä fasiliteetista ja hypätään tunne kulkuvälineeseen. Mirjami. Niin? Mitä? Joo, varmaan. Varmaan semmoista, mitä sä atletikin sanoo. Joo, no aika varma siitä. Joo. Olipa niin mukava tyttö. Joo, en mä sitä tarkoittanut. Ai, niin kuin ajattelit. No, mutta joo. Eiköhän meidän arvaukset nyt ihan oikein. Olisi ihan kiva, jos meidän spekulaatiot tulisi oikeassa. Voimme vain toimia. Kypiiri, hyö, suoritettu. Sitten siinä seuraavaan alueeseen. Onnen voimaa Medsquadi on olemassa. Henkien pelastumista varmaan ei se helppoa, mutta on se palkitse. No, täällä ollaan vähän yksinkertaista, mutta tää on niin kaudista. Glamoroa, Loori. Kaupunkialue. Kuvitellaanko me itseemme täällä, vai? Joo, tää on rukkokylä. Kuten sanot, kylä ei ihan iske markkia. Mutta kuten aikaisemmin totesit, niin tää on ihan siisti paikka pitää hauskaa, mutta täällä on jotain asioita, mitäs tehdä eka. En mä halua töitä tehdä, mutta tuo vanha mies sanoo, että mun pitäis. Kai sitä pitäisi jotain tehdä. Ei ehkä mun jotain antiryppy. Voidetta pitäis hommaa. Joo, se vanha mies tuolla. Eikö sä näe sitä? Sä oot ihan omassa luokassasi. Sielun voimalainen. Joo, mä selitän mitä sun pitäis tehdä. No, mitäs mä aloittaisin? Tää mä oon puhuttu paljon. Olet kukkulut. No niin. Rahkaasti pistet paskan, että aikaisemmin elämän laatu ei oo enää mahdollista. 15 vuotta on mennyt, mutta mä oon sitten jo 30. Mä oon vanhempi kuin sä, Mirjami. Mirjami! Äkkiä! Osta mulle keksen. Joo, normaalisti toi olis keissi, mutta aika menee täällä nopeammin kuin siellä Stella. Mä oon vieläkin 15. Chillbait. Niinkö? No se on
erikoista. Joo, mutta tää maailma on käännetty ihan ympärilleen. Ylösalaisin. Joo, tää kaikki meni tosta. Suuren tyhjän... Tää... Suuri tyhjä aiheuttu kaiken tämän. No. Tää... sori, mun pitää vastata puhelun. Joo, Miriam. Joo, ei tällä hetkellä. Joku pikku lapsi. Joo, tuolla pikku lapsi tulee jossain... porausreijällä, mutta... Voisitko sä mennä tarkastaa, että mä oon väärässä? No, pitääkö sitten tarkastaa, joo. Hae jotain voit hakea mulle samppuota tuolla... tarvikkeesta myöhemmin, että... hiukset on ihan ympäri. Ahaha, joo, mä oon... minussa. Joo, mitäs meidän nyt pitäis tehdä? Mun pitää varmaan häipätä välittömästi. Ja pikku lapsi on tippunut sinne poroseikään. Joku on varmaan väärässä, mutta meidän pitäis varmaan mennä kattoon asiaan. Ehkä siellä on jotain, mitä mä voin herkutella. Mä haluun mennä kanssa. Joo, tää on mun juttu. Sulla on parempiakin hommia, mitä pitäis tehdä Stella. Meillä on täällä tohtori, mutta se oli. Meisikö ja nyt olisit sille. Mennään sitten Seonille. Okei. Okay. Joo, Medisquad on olemassa henkien pelastamista varten. Ei se helppoa, mutta on se aika palkitseva. Wait, what? Okei. Okay. No, se oli erikoista. Me ei et tälläin niinku vähän... Meidän serveri kaatui. Meikä se ollut tällä kertaa tässä. Mutta tässä oli tommonen vähän niinku... Mä katsoin tosta Soulworkerista. Joten seuraavan kerta.